Sählyohjelman matkailut Jyväskylään ja tänään ollaan Monnarilla. Pian päässään jutulle Happeen manageri Petri Kaukon kanssa. Puhutaan Happeesta ja sen nykyhetken aika vaikeastakin tilanteesta. Sitä ennen katsellaan liigakatsaus. Tervetuloa mukaan. LASP ja OLS kohtasivat isossa kamppailussa Lahdessa, sillä lahtelaiset hamusivat päästä vielä pudotuspelijunan kyytiin. Kotijoukkue johti päätöserän alussa jo 5-2, mutta OLS aloitti kirin ja teki 3 maalia 4 minuuttiin. Akseli Pöyhtäri tasoitti ottelun ajassa 53-38. Piste olisi varmasti kelvannut oululaisille, mutta LASP oli toista mieltä. Joonatan Surakka vei kotijoukkueen uudelleen johtoon ajassa 57-23. Ja loppulukevat 7-5 niittasi tyhjiin Atte Raappana Olssin hakiessa tasoitusta ilman maalivahtia. Näin LASPin toiveet pysyivät edelleen elossa. Blackboxissa nähtiin kärkiottelu Klassikin ja Oilersin välillä. Kotijoukkue johti ottelua 3-1, kunnes Oilersin Matias Veikkola osui Aaro Astolan passista 5 minuuttia ennen toisen erän loppua. Kolmannessa Oilers pakotti Klassikin täysin puolustuskannalle, mutta ei osunut huippupaikoistakaan. Klassik sen sijaan rankaisi ajassa 55-48 Ville Hietarannan ohittaessa Markus Laakson ja 4-2 osuma jäi samalla ottelun viimeiseksi. Ennen perjantain kierrosta sarjataulukko näytti tältä. Voitto Oilersista vankisti Klassikin asemaa sarjakärjessä ja tamperelaiset ovat vahvoilla runkosarjan voittajaksi. LASPia vastaan jo 8. perättäisen tappion kokenut OLS kellisti sen sijaan Eräviikingit ja FPC Turun ja on tällä hetkellä menossa viimeisenä joukkueena pudotuspeleihin. LASP tosin kohtaa runkosarjan loppuun vielä kaikki sen takana olevat joukkueet, joten olien korsi on olemassa. Eräviikingit on piristynyt ja elättelee vielä toiveita suorasta säilymisestä. 3. maaliskuuta pelattava Jymy Eräviikingit on mielenkiintoinen koitos. Indians, SPV ja TPS ratkaisevat 4. sijan kohtalon. Ei me haluta olla semmoinen tasapaksu. Kyllä me halutaan olla kuitenkin semmoinen räiskyvä seura ja sitä rytkettä on. Ja vaikka se ei välttämättä nyt viime vuosina pelikentällä ole enää ollut semmoista rytkettä, mutta sille tietyllä tavalla niin halutaan olla salibändin Helsingin IFK niin sanotusti. Että ja halutaan erottua ja tehdä asioita niin kuin vaikka tuolla somessa tietyllä tavalla ja halutaan olla esillä. Ei nyt tietenkään tämmöisessä asiassa, mitä viime aikoina ollaan oltu, mutta halutaan olla kuitenkin vähän rosoinen seura. Rosoisuutta on Happeen matkaan mahtunut. 2010-luvulla useamman vuoden putkeen mitaleista pelannut jyväskyläläisseura on ollut menestyvä, tunnettu erilaista persoonistaan ja etenkin viime aikoina tullut tunnetuksi talousongelmistaan. Velkoja on monen suuntaan, näin edustusjoukkueen manageri Petri Kauko kommentoi tilannetta. En mä ehkä lähde tässä kohtaa kommentoimaan, mutta siitä ehkä saa jotain kuvaa, että jos se on niin kuin 300 tonnia ollut ja kyllä me siitä niin kuin iso osa ollaan jo maksettu pois, että ei siellä enää puhuta mistään monesta 100 000. Velkaa kuitenkin on merkittävästi ja tämä vaikuttaa arkeen. Yhteistyökumppaneita on pyydetty mukaan pelastustalkoisiin. Näin Kauko näkee suhteet kumppaneiden suuntaan. Siellä on kyllä ollut aika hyvä positiivinen fiilis ja niin kuin hyvä tuki tullut. Että ei siellä niin kuin olla käännetty selkää silleen, että kyllä he ymmärtää. Tossakin on paljon semmoisia kumppaneita, ketkä on paljon urheilussa ollut tällä alueella mukana ja ne on nähnyt näitä juttuja. Tilanne on aiheuttanut tulehdusta myös seuran sisällä. Vähän on jopa sitten taas käännytty niin kuin vastaankin siinä, että siellä on niin kuin seuran sisältäkin alettu sitten vuotamaan niin kuin semmoisia juttuja julkisuuteen, mitkä nyt on tarkoitettu seuran sisälle. Ja totta kai se on niin kuin tietyllä tavalla itse aiheutettu, että ei ole pystytty hoitamaan kaikkia asioita niin hyvin kuin pitäisi. Ja, sen kanssa on elettävä ja näytettävä, että ollaan luottamuksen arvoisia. Happeelta vähennettiin 2 pistettä sarjataulukosta maksamattomien velvoitteiden vuoksi. Joukkueen esitykset ovat olleet viime viikkoina mollivoittoisia. Taustalla tapahtuvat asiat ovat heijastuneet myös kentälle. Totta kai se vaikuttaa. Kyllä ne pelaajat miettii sitä ja kyllä se niin kuin väkisin tulee kyselyitä niille, että mikä siellä on ja
pystyttekö te pelaamaan kautta loppuun ja mikä sun tilanne, että saat sä kenkää sieltä ja muuta, niin se varmasti heijastaa siihen pelaamiseenkin. Ja kyllä tuossa niin joukkue piti keskenään, mä en siellä ollut itse perjantaina, piti palaveria ja kyllä siellä niin yhteisesti päätettiin, että nyt keskitytään loppukausi tähän niin pelaamiseen ja sinne joukkueena pärjäämiseen. Ja ainakin viesti oli semmoinen, että oli hyvä palaveri ja puhisti ilmaa paljon. Ollaan jouduttu vähän venyttää joidenkin pelaajien kohdalla niin vaikka palkanmaksuudessa viime aikoina, mutta sanotaan silleen, että ei sillä tilanne mikään semmoinen ole, että kaikilta olisi, tai jolta olisi kaikki palkat maksamatta, vaan pikkusen on joutunut pelaajatkin sietämään, mutta pyritään niin mahdollisimman aikataulussa pysyy niiden suhteen. Tällä hetkellä Happeen tulevaisuus on vaakalaudalla, mutta historia on pitkä. Kaudesta 1991-1992 liigaa pelannut joukkue saavutti 2014 Suomen mestaruuden, jota oli juhlimassa myös Kauko. Varmaan niin kuin isoin tekijä, yksittäinen tekijä oli se yksi ikäpolvi siinä, missä oli 8-90 syntyneet pelaajat. Niin oli niin valmiita pelaamaan liigaa heti, kun ne tuli tähän mukaan. Kyllä niiden ansiota on hyvin pitkälle se kokonaisuus. Että. Joukkueessa oli toki myös kokeneita pelaajia, ja sitä johti pitkän linjan päävalmentaja Seppo Pulkkinen. On tosi merkittävä, ja se on varmaan just sen ajan niin kuin Happeeseen ei ollut täydellinen ihminen. Että se vähän johti tuolla kentän puolella, mutta sitten se johti myös siviilissä osaa väestä. Että semmoinen isähahmo nimenomaan oli, ja Seppohan sitten rakenti sitä tiimiä ympärilleen, ketkä sitten, että Sepon vahvuus nyt ei välttämättä ollut taktiset asiat siinä, niin sitten löyti siihen semmoisia henkilöitä, ketkä pystyi sitten sitä puoltakin sitten vähän vahvistamaan. Kaukon oma pelaajaura loppui 39-vuotiaana. 674 ottelua Happeessa perustelevat sen, miksi numero 10 on Monnarin päätyseinällä. Viimeisinä pelivuosinaan Kauko toimi myös taustoilla, eikä yhtälö ollut helppo. Niin siinä tuli yhdessä vaiheessa sellainen fiilis, että ei tästä tule mitään enää. Että mä tuun hallille ja mä menen tuohon, kuulutetaan pelaajat sisälle tuohon, niin mä katson sinne, että kuinka paljon yleisöä nyt tullut. Ja voi helvetti, että täällä on näin vähän porukkaa, että miten sitä nyt näin meni. Se alkoi vähän sotkea sitä pelaamistakin siinä. Kyllä mä sitten niin jälkeenpäin jäin miettimään sitä pari vuotta siitä, kun olin lopettanut sitä. Että oliko se nyt sitten kuitenkaan ehkä järkevä se lopettaminen pelkästään sen takia, että vähän jäi semmoinen fiilis, että ehkä olisi vielä ollut kuitenkin halua pelata, mutta oli tavallaan se ehkä ulkopuolinen painekin oli aika kova siinä, että no miksi sä vielä pelaat, kun sä teet tuommoista. Niin sitten se kääntyi ehkä se ajatus siihen, että no miksi mä teen tämmöistä. Mä olin ihan ok kunnossa kuitenkin vielä silloin viimeisenä vuosina, eikä mitään loukkeja koskaan ja muuta. Ja sit kun se loppui, niin sit jälkeenpäin niin vähän jäänyt harmittaa se esimerkiksi se viimeinen kausi. Happe on Kaukolle rakas seura, tietenkin. Vaikka hän on tällä hetkellä vaikuttamassa asioihin ja osaltaan vastuussa nykyhetkestä, ottaa hän seuraan kohdistuvan kritiikin ehkä tavanomaista työntekijää henkilökohtaisemmin. No kyllä se varmaan niin on, että sitä ottaa nimenomaan. Että kyllä se välillä tuntuu aika tuskaiselta se elämä siinä, kun saa lukea tuolta niitä otsikoita. Mutta kyllähän tässä nyt tietenkin aika kova nahka pitää olla sitten näissä hommissa, varsinkin kun tämmöistä hommaa tekee. Kaukon arvion mukaan velkojen maksamiseen menee muutamia vuosia. Tosin tällä hetkellä aiheellinen kysymys on myös se, pyyhkiytyykö Happeen liigakartalta pois kokonaan. No ensi kaudella me nyt ollaan kuitenkin liigassa. Se on ihan selkeä. Ei tässä hommat loppuu, jos ei olla. Että siihen on pakko uskoa, ja kyllä mä siihen oikeasti uskonkin. Perinteisessä katugallupissa jyväskyläläiset yrittävät tunnistaa tällä kertaa Happeen monivuotista hyökkääjää Jami Mannista. Kuka on pelaaja, mitä seuraa ja mitä lajia hän edustaa? Ei harmainta aavistustakaan. Ehkä jalkapallo. Ja seura näyttää olevan Happea, ja nyt meni minun jalkapallo ehkä pieleen. Sählyn pelaaja näyttäisi olevan, mutta muuten ei kyllä mitään hajua. Kuka Happea näyttäisi olevan, että sählyseura tietääkseni, mutta en tiedä kyllä, että kuka kaveri. Näyttää pesäpalloilijalta, mutta muuta en osaa sanoa. Ei ole hyvä arvo seurasta tai miehestä. Ei. Tai no siis sillä lukee, ei toi on kiva mainos. Joo, ei mitään.
Hän on Happeen salibändyn joukkueesta, mutta ikävä kyllä en ole niin tuttu kaverin kanssa, että tiedän sen nimeen, mutta salibändyä pelaa Happeessa. Vähän näyttää tutulta, mutta en ole Happeen peleissä käynyt, kun Oilersin miehiä on. Ei tuu nimeä, yhtään nimeä vielä Happeen. Ei tuu. Ei ole kohonen enää siellä. Mä luulen, että salibändi pelaa ja Jyväskylän Happeessa, mutta muuta en tiedä. En tiedä, kuka hän on. Onko hyvä veikkaa? Ei oo, en tiedä yhtäkään pelaajaa sieltä nimeltä, ei oo mitään veikkausta. Ei oo ainakaan kotimainen. Kiitos. Dahlgrafin Totta vai Tarua -kilpailussa taitoja kävivät mittaamassa Jonne Junkkarinen ja Kasper Tähkä. Lähdetään katsomaan, kuinka siinä kävi. Hei, oikeesti! Nykky oli kyllä varmaan maalipyssy. Sipi on kyllä... Mä oon hyvä tässä pelissä. Mä nostin nyt oikeesti vainossa väärin. Pakko olla näin. Mennään Lotolle. Sormi näppärä. Vähän harmittaa kyllä se yksi kysymys, kun nostin väärän vahingossa. Todella yllättynyt, että mä olin parempi tietäjä. Siinä oli kaikki sählyohjelmasta tällä erää. Parin viikon päästä jälleen uusi kaupunki, uusi joukkue. Siihen asti, moi moi!